Päivää. Mä alkais nyt tämä pidennetty viikonlopun kova rakentelusessio tässä. Ja me ollaan tosi hyvällä mallilla. Viime viikolla saatiin hyvälle mallille asioita ja tästä on hyvä jatkaa nyt eteenpäin ja ei mitään. Itse olin vapaalla, olin töistä tänäänkin ja oli tarkoitus päästä jo puolen päivän jäljestä talliin, mutta oli pakko hoitaa muutamia muita juttuja ja niin eihän me aina mene niinkö suunnittelee, että vaikka heräsin 8:00 ja siinä sitten piti käydä ensi asioilla ja sen jälkeen ostaa vähän noita tarvikkeita vielä noihin vaihteiston coolerin linjoihin varalta, että pystyttää reitittämään ne järkevästi tuolta konehuoneesta nuo linjat tuonne lisäkuulerille. Ja siinä mitään salihommat piti hoitaa ja mä en tätä pitänyt vuosia, niin leivon kakuunkin siinä. Ja sitten niin täytyy sanoa, että jos ei näissä autohommissa ole mikään ammattilainen, niin jos vertaa kuitenkin noihin kakkuhommiin, niin kyllä se on parempi kuin pysyy tällä tallin puolella. Mutta katsotaan, jos tästä tulee syötävää kakkua vielä sitten viikonlopuksi. Mutta näitä velvollisia, kun joutuu hoitamaan, niin kellohan on nyt, kun katsotaan, niin 6:55 torstai-iltana. Ja mulla oli jo eilen tarkoitus tehdä nuo flektien sähköt, en ehtinyt. Ei puhettakaan. Niin nyt tässä ei auta muuta kuin ruveta touhua, että mä koitan tälle iltaan nyt saada nuo flektien sähköt tehtyä täysin valmiiksi, että Aatossa olisi sähköhommat nyt lopullisesti sitten, tai lopullisesti ja lopullisesti, mikä on lopullista, mutta toistaiseksi nyt olisi ainakin kunnossa ja saadaan flektit pelaa niin kuin pitää. Ja Juuso tulee huomenna aamusta tosiaan tänne kaveriksi ja tässä välissä sitten käyn pesseen imusarjan. Tiedänsä puolen tunnin päästä pitää lähteä jo sinne imusarja pesseen. Pestää samalla sen Juuso Edelprogi RPM, mikä on. Ja en lähde nyt tässä käymään läpi, miten tähän on päävytty. Aika pitkä tarina, mutta tätä blower-imusarja oli helvetin vaikea saada. Niin mä tässä on joutunut tekemään kaikennäköisiä sitoumuksia ja lupauksia, koska ei ollut tietoa varmuutta imusarjista. Ja tässä nyt kävi loppumetreillä sillä lailla, että näitä imusarjoja on huomenna täällä 3 kappaletta, eli 2 PDS. Samanlaista imusarjaa ja sitten on se Indyn imusarja tulee kans UPS toimittaa huomispäivän aikana on toimitus sillekin. Päästään nyt se Indy mallaamaan, voidaanko sitä reittiä mennä, ja jos ei voida, niin sitten laitetaan tuo PDS, tämä uusi PDS, mikä tuli. Että kiitos Esalle kaikesta avusta näiden imusarjan hommia aikana. Nyt tuli toki yksi ylimääräinen imari ostettua, mutta se oli silloin, kun nämä diilit tehtiin, niin se oli välttämätöntä, koska ei tiennyt varmalla, miten käy. Eli voisin sanoa, että jos joku on moparin 440 bloweria suunnittelemassa, niin tästä saa nyt imusarja sitten. Yksi imusarja jää ylimääräiseksi, että tuo Esalta lainassa ollut PDS lähtee toki takaisin, kun otetaan se huomenna irti. Ja riippuen siitä, kummalla tämä sarkeri nyt on parempi rakentaa, Indyllä vai tuolla PDS-tyylisellä, niin jompikumpi jää ylimääräiseksi, että voi jää myydä pois se. Että tämmösiä hommia. Tilanteesta te ei tuntunut yhtään emaria saavan, niin nyt on 3 huomenna. Toivottavasti, toki eihän se ole varma, mutta kyllä nuo yleensä nuo tracking-tiedot aika hyvin pitää paikkansa. Ja upsi tosiaan tuumaili, että ne on huomenna, on imusarja täällä. Käydään vähän myöhemmin läpi, kun ei selittelee sitä, miten nämä kaupat meni ja muuta, mutta täysin epätyytyväinen olen
olen valitettavasti Saksan Mopar-sopin toimintaa, että ei ole kehumista. Ei ole kehumista, mutta onneksi Suomessa on ihan oikeita äijiä, jotka on osaa auttaa ja pystyy auttaa ja pitää lupauksista kiinni. Täällä Suomen päässä sentään toimii, vaikka saksalaisia sanotaan täsmällisiksi, niin enpä tiiä. Samoa tuohon mitään. Mulla pitää olla tosiaan puolen tunnin päästä pesemässä imaari, tämä uusi PDS-säkin, mikä mulle tuli, niin on ollut varastossa ja siihen on tullut hapettumia ja vähän homepilikkuja sun muuta tarttunut alumiini, niin käytetään tuolla teollisuuspesukoneessa. Se ehkä toivottaa, tuleeko riittävän hyvää vai pitääkö se vielä hieroa sitten tuota kiireensä vielä jonkunnäköinen kiilto siihen. Samalla pestetään Juuso imaari ennen kuin rupia millekään tässä, niin tallin pöydän järjestely. Mikä ei ole vittumaisempaa, kun ruveta tekee jotakin ja kaikki kamat on ihan levällä. Se on vähän ollut tätä turbulenssia viime päivänä, niin täällä ei ole ehtinyt paljon järjestellä. Mutta ei mitään, aletaan touhua. Meillä on kovat odotukset viikonloppua varten. Putkisto osaatkin alkaa olla pääasiassa tallissa. Huomenna tulee vaimentimet, jos ei tule jo tämän illan aikana US-partsilta. Niin saadaan hommat eteneen. Viikonloppuna tehdään tosiaan perjantai-sunnuntai täysiä päiviä. Koetetaan painaa ainakin semmoista 80 tunnin päivää. Se on täyspäivän tällä iällä harrastuksessa. Koetetaan saada jälkiä aikaiseksi ja siihen malliin, että ensi viikolla meillä olisi pääasiassa korkeintaan putkiston tekohommia ja mahdollisten vetopääspeisereiden teettäminen ennään. Siihen malliin koetetaan saada asiat nyt, eli yläpää pultataan täysin kassaan ja tehdään mitä ehditään, ei tiedä, katsotaan. Nyt aletaan touhua. Ilta voi mennä pitkään ennen kuin tältä tallista tänään pääsee pois, mutta omaa vikaa, kun on joutunut viivyttelemaan kaiken muiden juttujen kanssa, mutta monet muut kiitut on tärkeitä, ne on tehtävä, vaikka nämä autokin on tehtävä. Eikö puhuu työn tekemisestä, niin kyllä se on Juusokin oppinut mies. Täällä se tulee. Mies paikalle heti, kun puhutaan edes työn tekemistä. Mä en soittanut sulle, vaan se on. Nyt alkaa olla homma. Ala. Isäntä tulee. Talli. Niin. Joo, näin se pitää toimia. Että kun edes ajatellaan, että ruvetaan tekemään jotakin, niin tulee tuota. Kyllä, tässä vaiheessa pitää joko ottaa jotakin tehdä. Vaikka nääkin puntille rennalle. Kävi huonolla menestyksellä. Mäkin kävin. Mullakin oli huono menestys, sitten ei liikkunut. Joo. Semmosta se on. Mutta ei mitään. Katsotaanpa vähän. Katsellaan noita jutskia tuossa. No niin, lyhyen Teijon pessuun PDS, jos siitä lähtisi nuo osaa hommeista ainakin poissa. Niin ei tuo pahaa ole. Pahaa ole, mutta käytetään nyt pesuudessa. Teijo tekee hommia. Saa nähdä, tuleeko imaaria takaisin. Tässä on Juuson Elprogi RPM. Tympiä näköisiä hapeettumia tullut. Sarkeri oli yhden talven kylmässä Eurovakonissa säilössä, niin otti heti tuommoista hapeettumia jälkeen. Katsotaan, minkä näköisiä näistä tulee. Varmaan pitää vielä käyttää jotakin kiillotushommaa. Kyllä se Teijo teki hyvää jälkeä. Teijo on kovaa jätkä. Ihan riittävää siisti. Muutama semmonen pinttimä vielä pikkusen pyyhkästä tuolla On nyt innokas. Meillä on kolmen päivän putki ees. Sua ei tarvinnut tänne ees tehdä mitään. Väsyyttää. No se. Homma jatkuu. Juuso tekee taas työtä, millä on merkitystä. Vähän kiilottelen runneri osia.
taas. Näyttäis tuota... Yllättävän no. hyvin se lähtee tuota ihan... Paljalla vaan. Mä hapeen. Joo, elikkä... Tuon näköistä mustaa hapeettumaa, niin... Ne lähtee. Eikö tää, eikö tuo ole? Tää on niinku harvia. Ihan yllättävän siisti, ihan muutaman minuutin työ. Kyllä, se vaan. Aina vähän tekisi mieli ottaa vielä siistimmäksi. Niin, aina vähän vaihtaa karkeutta vähempi karkeuksiseen. Kohta on kiiltävät. Niin, kohta ne on kiiltävät nuo, mutta... Mulle ainakin riittää nyt tuo harjattu alumiiniversio. Kunhan mustat lääke pois. Suohan ei varmaan huomenna tallilla näkönä, tuut vaan jatkaa sitä hieromista. Ei, kylläkään mä 3 päivää kiitotunta tää. No niin, ja takaisin tallilla. Siitäpä se lähtee sitten. Kello on 9:15. Miehen puolikkaat alkaa 9:00 telekkarista, niin olisi se mukava mennä kahtomaan hyvää komediasarjaa, mutta... Tää on tämmöstä. Ei mitään. Ekana tehdään nyt silleen, että nämä on ne, mitkä tulee nyt flekteille. Flekteille nuo virtajohot, niin tuota... Niin kuin sanottu, että ne ei tullut meillä konehuoneeseen, eli ne ei ole nyt imevät flektit, vaan niistä tuli nyt puhaltavat flektit, niin me käännetään pyörimissuunta silleen, että yksinkertaisesti vaan tästä liittimestä pyöräytetään piuhat toisinpäin. Nämä lähtee nämä tämän tyylisestä liittimestä helppo ottaa, niin vetää se piuha pihalle vaan ja kääntää toisinpäin. Mitään muuta ei tarvitse tehdä. Sitten lyyvää sulaketta ja releettä. Ja ehkä tässä talakkaat tekemään, niin ehtii katsoa edes osaa niistä miehen puolikkaista. Joo, täällä. Johtosavotta jatkuu. Koetetaan saada siististi. Ei tarvinnut porata reikkää. Laitettiin sytkärelee ja flektirelee samasta kiinnityspisteestä. Homma jatkuu. No niin, kello on tuota 10:50. Nyt on aika lopettaa. Liikastapa nuo sähköhommat vielä tähän väliin. Niin. No niin. Flektit on siellä ja tänne ylös on niputettu, laitettu kaapelipijikkeellä kiinni tuo sytkävirtajohto ja flekteiltä lähtee tänne ihan omaa kaapelikouruun. Mikä tässä keulassa menee, keulan valoja taittaa olla. Niin sitten mennään tuolta keulapellistä läpi. Täällä sitten on vähän siistimpää asennusta. Kaikki on tämä kouru sisäänsä, mitä tänne auttoon tulee. Tässä on nyt 90 asteen kulumassa flektierelee ja tänne alaspäin sitten suoraan on tuo sytkärrele. Siellä on sitten sulake flekteille. Ei oikein tuota akun takkaa nyt näe, mutta kaikki on kaapelipidikkeellä siellä kiinni. Ihan siisti. Eipä mitään. Huomenna vielä siellä on jo maadotusjohtokin. Flektie relle maadotusjohto on jo sisällä, mutta nyt lähden kyllä telekkaria kahtelleen, että
Vaikka ei josko 10 minuutin homma se kytkin laittaa, mutta kyllä nyt riittää, kello on tosiaan. Vartin yli 11. Eipä mitään. Aamulla sitten jatketaankin Juuson kanssa hommia, niin mukavampi taas kahdestaan painaa.